Jukka Haukka tulee sieltä tällä hetkellä kärkeen. Pulkkinen kakkospaikalle, Koittinen, Virtanen seuraavaksi tuolla. Mitä tapahtuu sen jälkeen? Siellä haetaan vauhtia. Pöytälaakso nousee nelospaikalle. Väänänen viidenneksi, Koistinen jätetään kuudenneksi. Saroselle tuli ongelmia, hän jää tähän lähtösuoralle. Pääseekö pois siitä muiden jaloista? Kun Haukan johdolla tosiaan ollaan liikkeellä. Riku Haukka, kärkikuljettaja numerolla 97. Kolme kuljetuspiia tuoneiden urheiluautoilijoista, ikää 18, joppisvuosia 3, opiskelija Rautalammelta. Jääkiekko ja joppis harrastuksena, tukijoina Kajan Turvetyö EU, Mitä? No ei tapea. Me lopetetaan tuolla takalenkillä, eli Pulkkinen kärkeen, Haukka siihen kakkospaikalle, Virtanen kolmantena, Pöytälaakso edelleen neljäntenä. Väänäselle ongelmia, auto savuten ajautuu tuohon keskitaipalle, ellei se tarkoittaa sitä, että siellä viisi nousee sitten Koistinen, mutta se ei riitä. Virtanen, Pöytälaakso taistelee tuolla, kun täältä tullaan Pulkkinen A-han, Haukka B-hen. Sijoituserä kakkoseen Virtanen, sijoituserä ykköseen Pöytälaakso. Seuraava seminaali lähtö. CD3, Pekka Palma, pinnoituspaukkojen Pia. 69 Tero Kalilainen, varaus Lankonen, Koot, 6 Kari Asikko.